Mitäpä jos sinä loisit oman työpaikkasi lähtemällä yrittäjäksi? Meillä on tänään TE-livessä vieraana Vinkee Oy:n yrittäjä Kreetta Ahonen ja haussa uusi yrittäjä luotsaamaan heijastinliivejä myyvän verkkokauppa Vinkee Oy:n toimintaa. Tervetuloa mukaan lähetykseen, Kreetta. Kiitoksia, mukava tulla. Hei, tähän alkuun kerro vähän tarkemmin tuosta Vinkeestä. Minkälainen yritys Vinkee oikein on? No, Vinkee on tuonut markkinoille maailman hauskimmat heijastinliivit. Eli yritys tekee hauskoja heijastinliivejä lapsille sekä pipoja ja heijastintuotteita. Joo. Minkäs kokoinen yritys Vinkee on? Oletko sä siinä itsekseen yrittäjänä vai miten? Kyllä, eli mä oon 10 vuotta sitten oon perustanut tämän yrityksen ihan nollasta ja olen siinä yksin töissä, mutta alihankintana tehdään tuotteet. Eli se tavallaan, jos puhutaan, että mitä se yritys tekee, niin se tekee tuotteita, eli tehdään alihankintana, sitten se myy niitä tuotteita. Ja sehän on niin kuin yksinkertaisimmillaan se liikeidea. Joo, puhutaan tästä vielä kohta lisää. Käydään nyt tutustumassa kuitenkin näihin Vinkeen liiketoiminnan keskiössä oleviin tuotteisiin. Mulla on tämmönen heijastinliivi. Tässä. Tässä ja tässä. Ja täällä. Sitten kun menee vetsään, voi tälleen kiikarin kanssa katsoa, että missä ne menee. Kiikari. Sanoitko ne tämän väärin? Kiikari, piti sanoa taas. Mun lempiliivi on heppa, sitten on pupu, sitten on prinsessa. Sellaisen liivin voi käyttää aina. Videolla tosiaan nähtiin vähän noita tuotteita teidän asiakkaiden päällä. Sä oot tosiaan toiminut sen 10 vuotta Vinkeen yrittäjä, niin kerro vähän, että miksi päätit alun perin lähteä yrittäjäksi ja minkälainen sun matka on tähän mennessä ollut? Mun on ihan pakko sanoa ennen, että noi oli mun työkavereita, kun me tehtiin tota videoa, että eikö se ole ihana työympäristö ja työkaverit, on. Kenen kanssa saa tehdä töitä? On, täytyy myöntää kyllä. Kyllä, mutta siis 10 vuotta sitten mä oon ollut aikaisemmin City Marketissa myyjänä. Eli mä oon lähtenyt yrittäjäksi, voi sanoa, niin kuin ihan nollasta. Ja ei ollut semmoisia, ei ollut yrittäjäperhettä tai ei ollut semmoista taustaa, että olisi niin kuin tullut sieltä kautta se, vaan halusin lähteä luomaan ja tuomaan ne uudet tuotteet markkinoille. Ja mulla ei ole itselläni ei ole käsityöalan koulutusta eikä ollut silloin mitään yrittäjäkoulutusta. Eli ihan siis tavallaan kylmiltään lähdin ja olen opetellut ja oppinut ja saanut oppia vaikka ja mitä. Joo, mitäs jos mennään takaisin nykyhetkeen, mietitään vähän, että Vinkee on nyt myynnissä ja kerroit tuossa tosiaan, että minkälainen sun oma tausta on tuohon yrittäjyyteen ollut, mutta mitä sä ajattelet, että minkälaista polkua tässä Vinkee yrittäjänä voisi sitten jatkaa eteenpäin sinun jäljiltä, minkälaisen työn siitä voi itselleen rakentaa? No, mä oon itsekin tehnyt vähän niin kuin, mulla on ollut aina on tämmönen vähän, no en voi sanoa ADHD, mutta että mielenkiinto menee aina moneen, niin mä näen, että Vinkeetä voi tehdä sivutoimisena tai sit sitä voi tehdä päätoimisena. Elikkä siitä voi saada itselleen työpaikan, joka työllistää ihan täysin ja siinä on myös mahdollisuuksia kehittää sitä niin, että siinä voi työllistää myös muita. Tai sit sitä voi tehdä niin kuin hyvinkin sivutoimisesti, että kun puhutaan kausituotteesta, niin sekin on mahdollista. Joo, minkälaisia taitoja se Vinkee yrittäjyys vaatii? Sä tosiaan sanoit, että sä lähit itse niin sanotusti yrittäjäkokemuksen puolesta aika tyhjän päältä, mutta minkälaisia on ollut ne sun taidot, mistä oot hyötynyt eniten? No, ehkä mä sanon ensimmäisenä sen, että mitä ei tarvii osata, mitä multa usein kysytään. Eli multa kysytään, että ompelet sä nämä kaikki itse? Niin en. Mä oon niinku ihan näin ompelukoneen kanssa, eli en ompele tuotteita itse, mutta sekin olisi mahdollista, eli joku voisi ommella ne itse ja myydä sitten. Tai sitten monesti myös yrittäjiä ajatellaan, että pitää osata ihan kaikki.
niin kirjanpidot kuin niin markkinoinnit, niin myynnit ja nyt vaikka se ompelu. Mutta sitten toisaalta yrittäjän ei tarvitse osata mitään, kun se etsii vierelleen ja verkostoihin ja alihankintaan ne ihmiset, jotka osaa tehdä. Eli mä ehkä koen, että jos listaisi niitä ominaisuuksia, niin ymmärrys matematiikasta, että paljon sulla on tuloja, jos sä myyt kympillä, tai myyt 40 ja ostat 10, niin paljon sulle jää siitä rahaa, millä sun pitää maksaa vaikka varastokulut tai verkkokaupan kulut. No sit tietysti ymmärrys myynnistä, että sun pitää löytää se asiakas, kenelle sä myyt sen tuotteen. Ja ehkä myös ymmärrys markkinoinnista, eli pitää ymmärtää se, että sun pitää olla esille ja kertoa siitä tuotteesta, että ihmiset sen löytää. Ja toki ehkä tänä päivänä on pakko nostaa toi some esiin, että siellähän se asiakas on. Että kyllä ehkä sellaisia digitaitoja tai sellaista niin kuin, ehkä asennetta siihen someen ja sosiaaliseen mediaan, että no mä aina sanon, että se asiakas ja asiakaspalvelu on siellä somessakin. Tuossa on aika paljon kuitenkin asioita. Onko noin semmoisia, että silloin kun sä tavallaan siitä työsuhteisesta myyjästä siirryit yrittäjäksi, niin osasit sanoa kaikki vai lähit sä sitten opettelemaan? En lähtenyt. Ja näin mä itse asiassa ainakin myös sitäkin sanon, että yrittäjyys, että sehän on niin kuin matematiikkaa oikeasti. Että sun pitää tietää, mitä on menot ja mitä on kulut ja mitä jää viivan alle. Niin ihan samalla lailla maailma myös muuttuu. Et nyt pitää vaikka katsoa, että missä se tämän päivän äiti on, missä se tämän päivän lapsi on, mistä mä tavoitan sen. Mutta toki nyt jos ajatellaan uutta yrittäjää, niin hän voi olla, että hän myy pelkästään vaikka verkon kautta ja tuolla digimaailmassa. Tai sitten hän voi lähteä vaikka niin, että hän kiertää tapahtumasta toiseen ja sitä kautta saa sen tulon. Tai sitten hän voi vaikka myydä jälleenmyyjille ja vähittäiskauppaketjuille ja tehdä heille omat mallistot ja saada sen tulon sieltä. Tai vaikka näiden kaikkien yhteistuloksena. Erilaista. Miten jos mennään ihan siihen käytäntöön, sulla on 10 vuotta sitä yrittäjäuraa vinkkeen osalta taustalla, niin minkälaista se käytännössä se yrittäjyys on? Minkälainen sun vaikka tyypillinen työviikko vinkkeen yrittäjänä on ollut? Konkretisoi vähän. Ihana kysymys, koska mä koen, että se on hyvin monipuolista ja monimuotoista. Ja myös siihen vaikuttaa se, että minkälaiseksi mä itse haluan ne työpäivät ja työviikot niin kuin muodostaa. Ja nyt kun puhutaan kausituotteesta, heijastinliiveistä ja pipoista, niin viikko keväällä työviikko on hyvin erilainen kuin viikko syksyllä. Eli keväällä esimerkiksi voidaan miettiä, tuodaanko uusia tuotteita tai uusia hahmoja sinne metkumetsän maailmaan. Sitten voidaan tilata materiaaleja, mistä sitten ompelimolla teetetään niitä tuotteita. Lasketaan vähän viime vuoden myyntiä, että nyt vitsi niitä pinkkejä pupuja meni nyt taas ihan hirveästi, että niitä meidän pitää ensi syksyksi tehdä vielä enemmän. Tai sitten jos ajatellaan sitä syksyä, niin silloinhan voi olla, että sulla on viikonloppuisin tapahtuma, mihin sä oot menossa. Sä hoidat sometukset, sä hoidat verkkokaupan tilaukset, sit sä katsot kalenteria, että onko jotain, missä pitäisi olla tai mihinkä kannattaisi kertoa vinkkeistä ja näistä ihanista tuotteista. Eli siellä on vaihtelua paljon, mutta vuosikello kuitenkin suht kuulostaa siltä, että on hahmoteltavissa. Kyllä on joo. Ja toki myös sitten sen mukaan, että mihinkä suuntaan sitä itse haluaa viedä. Että nyt jos vaikka uusi yrittäjä haluaisi lähteä vallottaa Pohjoismaita, niin totta kai se vaikuttaa sitten siihen, että minkälaiseen niin kuin työnkuvaan tai mitä töitä se tuo tullessaan. Joo, puhutaan vähän nyt rahasta. Puhutaan rahasta. Vinkkeen yrittäjäksi voi tosiaan nyt ryhtyä yrityskaupan kautta ostamalla Vinkkeen Oy osakeyhtiön tai sitten ihan tuon yrityksen liiketoiminnan, mitä vähän jo kuvailit tuossa. Kerro vähän, että millaista rahallista panostusta Vinkkeen yrittäjäksi ryhtyminen siinä nyt alussa vaatii? No, tällä hetkellä Vinkellä on ihan varastossa valmiita tuotteita. Eli meillä on varastossa tosi kivasti tuotteita ja varaston arvo on noin karkeasti 30-35 000 euroa. Mikä myös tarkoittaa sitä, mun pakko tässä sanoa, että kun siellä on valmiita tuotteita, niin silloinhan kauppaa pääsee käytännössä tekemään heti. Ja sitten sen päälle, kun myydään varasto, niin myydään brändi ja sitten tämä liiketoiminta. Eli siihen liittyy kaikki valmiit ihanat kuvat, tällaiset videot, mitä meillä on. Meillä on tunnusmusiikki ja brändi, kaikki niin kuin, mitä siihen metkumetsään ja siihen tarinaan kuuluu. Mutta sitten toki kaikki verkkokaupat, somekanavat, sertifikaatit ynnä muut tämmöiset domainit, mitä siinä on.
Niin näille sitten, jos varasto on 30-35 000 euroa, niin sitten nämä kaikki muut on semmoinen 20 000 euroa. Eli kärjistettynä noin 50 saa valmiin paketin. Joo, kiitos. Hei, miten jos ajatellaan sitä, että nyt löytyisi sitten se jatkaja tässä ja uusi yrittäjä haluaisi lähteä käynnistämään liiketoimintaa. Kerroit, siellä on varastoa, pääsee myymään heti ja näin. Kuinka paljon sulta saa sitten apua siihen alkuun? No, mä itse toimin käsityöalalla muutenkin, eli tehdään virtuaalisia käsämessut netissä tapahtumaa ja mulla on paljon niitä kontakteja ja verkostoja sinne. Ja toki, koska tässä on 10 vuodessa luotu aikamoinen helmi ja aarre, niin kyllä mä haluan niin kuin, en halua vaan tyrkätä sitä ja ovi kiinni, vaan toki olen niin kuin apuna, että mielelläni jeesaan. Ja kun, eihän tämmöisiä yrityskauppoja, tämä ei ole nyt sellaista, mitä mä teen, niin kuin, että yksi yritys myydään 1 vuodessa. Eli todennäköisesti ostajakin on ekaa kertaa liikkeellä. Eli hyvin matalalla kynnyksellä niin kuin haluaisin, että jos yhtään kiinnostaa, niin voi ottaa yhteyttä ja sitten jutellaan, että mitä se tarkoittaa ja miten tästä eteenpäin. Miten sitten, jos ajatellaan, pysytään tässä raha-aiheessa vielä, koska se varmasti kiinnostaa meillä katsojia sikäli, että jos miettii, että haluaisi esimerkiksi kerro, että sivutoimista voi olla tämä yrittäjyys tai sitten ihan päätoimista, mutta miten sä ajattelet, että minkälaista yrittäjätuloa, minkä yrittäjä voi odottaa ensimmäisten toimintavuosien aikana? No itsekin kun lähdin silloin kaupan myyjänä liikkeelle, niin en lähtenyt itsekään sitä sillä lailla, että mun pitää saada 5 000 kuussa, ei missään nimessä. Elikkä jos kärjestetysti sanotaan, niin varmaan se 1-2 000 ja siitä enemmänkin on mahdollista saada kuussa. Mutta toki kun tehdään kausiluontoisesti, niin se myynti tehdään siellä syksyn aikana. Eli siinä mielessä pitää osata myös laskea, että jos mä joulukuussa saan 10 000, niin ei se tarkoita sitä, että mä tammikuussa saan myös 10 000. Aivan. Eli kaudet on erilaisia. Kyllä. Hei, miten sitten ihan yleisesti? Miksi ostaa valmis yritys eikä perustaa ihan uutta? Mikä sun mielipide tähän on, Greta? No nyt jos katsoisin sitä Gretaa, joka oli 10 vuotta sitten ihan intopinkeellä, että minä perustan yrityksen ja selvitän kaiken ja teen kaiken ja kokeilen kaiken ja opettelen kaiken. Luon ensin ja etsin ja voi kauheata, mitä kaikkea siinä olikaan. Niin nyt jos joku tulisi ja sanoisi, että hei, valmiit tuotteet, valmis verkkokauppa, valmiit hakukonenäkyvyydet, valmiit asiakkaat, lapsia syntyy itse asiassa joka vuosi. Eli asiakkaita syntyy joka vuosi ja niin kuin, onhan niin, kuin niin paljon helpompi ottaa valmis paketti. Ja ehkä vielä nyt kun sitä varastoa on, että pääsee niin kuin siihen myyntityöhönkin ja siihen heti käsiksi, niin oikeasti se on paljon helpompaa. Miten sä ajattelet, Greta? Sä puhuit vähän jo tuossa, että miten vinkkejä voisi kehittyä jatkossa ja minkälaisia mahdollisuuksia siinä on, mutta tiivistä vielä vähän sitä kehittymispotentiaalia, että miten uusi yrittäjä voi esimerkiksi kasvattaa ja laajentaa yritystä tulevaisuudessa? Joo, eli meidän päätuote on ne hauskat heijastinliivit ja siihen on kehitetty tämä Metkumetsä ja Metkumetsän tarina ympärille. Niin ihan siis tänne tarinaan ja tähän, niin sinnehän voi tuoda ihan siis toki uusia tuotteita, mutta voi myös laajentaa sitä tuotevalikoimaa. Eli kun puhutaan tämmöisistä hauskoista hahmoista, niin siinäkin on taivasrajana. Eli vinkkejä, sen allahan voi vaikka tehdä lastenkirjoja tai pelisovelluksia, nyt jos heittelen ihan. Mutta toki yhteistyö esimerkiksi yritysten kanssa, päiväkoteihin voidaan myydä omanlaisia liivejä. Tai sitten ottaa vaikka lisenssituotteet tai lähteä vähittäiskaupoille tekemään omaa mallistoa. Eli hyvin monenlaista. Ja toki nyt ollaan myyty Suomessa, niin onhan tässä nyt aika paljon noita noin meriä soudettavaksi, mutta maita ja ulkomaille ihan tämmöistä ulkomaankauppaakin. Joo, kiitos. Hei. Käydään seuraavaksi teidän katsojien kysymyksiä vähän läpi ja muistakaa tosiaan, että kysymyksiä voitte laittaa vielä tulemaan koko lähetyksen ajan. Käsittelemme kysymyksiä sitten tarvittaessa vielä 10 minuuttia kirjallisesti tuolla chatissa lähetyksen jälkeen. Katsotaanpas, meillä on muutama ennakkokysymys tullut tuohon ennen lähetystä, mitkä on nostettu tänne chattiin. Täällä on semmoinen kysymys, että kuka yrityksen tuotteet on suunnitellut?
Minä olen suunnitellut ja ihan siis se heijastin liivinkin kaava. Eli mä oon tehnyt aika paljon siinä työtä, että minkälainen se tuote on. Eli tätäkään ei enää tarvitse jonkun muun tehdä. Ja toki sitten ne kuviot, mitä siinä on, niin ne on tällä hetkellä lähtenyt minun kynästä. Mutta sitten taas nyt kun mä tiedän, että kuinka paljon ihania suunnittelijoita ja designereita ja ihmisiä tuolla on, niin jopa olen itsekin ajatellut, että olisipa ihanaa, että olisi muitakin, jotka tekisivät niitä kuvioita. Eli ehkä voisit sitten uudelle yrittäjälle vähän vinkata, jos ei satu sellaista yrittäjää, jolla pysyy se Kyllä. kynä taiteellisesti kädessä. Kyllä, mutta pakko sanoa ehkä tässä kohtaa myös se, että tuotteet on ollut semmoisia, että siellä on ne suosikit. Ja vinkkeen, no meillä ei ole ollut sillä lailla, että aina tulisi joku, nyt on syksyn droppi se ja nyt tulee semmoinen ja tämmöinen, vaan ne on hyvin semmoisia klassisia, klassikkotuotteita, eli samat suosikit siellä on vuodesta toiseen. Et ei tarvii myöskään olla semmoista niin kuin hirveätä uudistumisia, uusia kuosia, uusia juttuja. Joo. Meillä on täällä toinenkin ennakkokysymys, eli minkä hintainen yritys on, kuinka paljon pitää olla pääomaa, että uutena yrittäjänä saa toiminnan käyntiin? Sä vastasitkin aika selkeästi tuohon aikaisemmin, mutta laajennatko vielä sen yrityksen hinnan siihen, että liittyykö jotain käynnistämiskuluja, mitä sulle tulee mieleen tuossa, mitä uuden yrittäjä olisi hyvä ajatella? No ei oikeastaan, että no se on se varasto. Sitten toki on niinku semmoisia kuluja, jotka pyörii koko ajan, vaikka joku verkkokaupan kuukausimaksu tai se, että sulla on se domaini siellä, mutta nämäkin on aika pieniä. Minkälaista summista puhutaan? No mitäköhän mä hyvänä aika osaisin sanoa. 50 kuussa menisikö vaikka, sillä saa jo aika paljon. Että ja toki, niin kun, eikös, nyt mä kysyn taas sulta, että eikö starttirahakin saattaa olla mahdollista jopa uuden yrittäjän saada? Kyllä, eli TE-palveluilta voi aina hakea starttirahaa, että siinä tehdään sitten niin kun aina tapauskohtaisesti. Siellä on paljon tekijöitä, jotka vaikuttaa, mutta meidän verkkosivuilta tosiaan saa siitä lisää tietoa. Eli sinne työmarkkinatori.fi ja aloittava yrittäjän palvelut, niin myös näihin jatkaviin tai niin kun ostettaviin yrityspaikkoihin niin on Kyllä. mahdollista saada Noniin. Sitten. Joo, nyt harhauduttiin, mutta tavallaan se, että rahoitukseenhan toki voi olla omaa rahoitusta, mutta sitten ihan Finvera ja oma pankki, että jos ajattelee näin. Niin, ja sitten jos mietitään sitä varastoa, mikä siellä tällä hetkellä on, niin jos mä nyt möisin sen, niin kun myyntihän tapahtuu yhdessä yössä, niin sieltä jo tulee se 80 000. Eli tavallaan tämä rupeaa kuulostaa liian hyvältä ollakseen totta, mutta niin kun, että kun sä myyt niitä tuotteita, niin tokihan sä sieltä saat sitten myös sitä tuloa ja sillä katettua kuluja. Joo. Suhun voi olla yhteydessä, tosiaan tuossa vielä puhutaan siitä vähän, mutta näistä asioista varmaan voi keskustella sitten vielä lisää. Kyllä. Ja. Hyvä. Hei, kiitos katsojille kysymyksistä. Kysymyksiä tosiaan voi laittaa vielä tulemaan ja niihin vastaillaan mielellään tuolla chatissa. Hei, Greta, tiivistä vielä tähän loppuun, että millaisia mahdollisuuksia Vinkee tarjoaa uudelle yrittäjälle? Mitkä on nyt ne pääkohdat? No mahdollisuudet, ehkä se on se, että pääsee luomaan sen oman työn ja tehdä sitä sillä lailla, mikä niin kuin itsestä tuntuu hyvältä. Että toki sitten myös tässä, että kun puhutaan valmiista paketista, eli kun on verkkokauppa ja on ne asiakkaat ja on tuotteet ja on valmiit kuvat ja kaikki, niin sillä lailla niin kuin se mahdollisuus on aika helppo ottaa haltuun, ettei tarvitse lähteä luomaan ja tekee kaikkea alusta asti itse. Ja toki sitten vinkkeen, kun tiedän, että siellä on niitä mahdollisuuksia, niin sen pystyy niin kuin viemään just sinne, minne itse haluaa. Kiitos paljon, Greta, sulle haastattelusta. Kiitoksia, Reetta. Mikäli nyt kolahti ja kiinnostuit Vinkee Oy:stä, lisätietoja saat tosiaan Gretalta ja yhteystiedot löydät sieltä työmarkkinatori.fi-osoitteen kautta. Ilmoitus on nyt linkattu chat. Ja löytyy sieltä myös hakutoimintojen kautta. Myös muita vapaita ja ajankohtaisia yrityspaikkoja kannattaa käydä selailemassa sieltä työmarkkinatori.fi-osoitteesta. Ei muuta kuin kiitos oikein paljon, kun olit tänään mukana TE-livessä.